Tampereen nimeltä tunnetut polut. Tänään vuorossa talon kierto. Ja sitten mennään. Tässä alkuun on vähän siirtymätapaista osuutta, kunnes päästään varsinaiselle talon kierrolle. Sitten on kohtuu hankala nousu. Tänään ei ollut liukasta. Mennään tälläkin polulla. Ja sitten taas ajetaan. Talonkierto nimipolulle tulee tietysti siitä, että tässä rannassa on talo ja se pitää kiertää. Tässä on tää risteys, eli tonne suoraan mennään talolle. Ja tänne mennään uutta linjaa, talo kiertää. Polku meni aiemmin lähempää taloa. Jos mahdollista, se oli vieläkin juurakkoisempi. Tää uusi linja, se ei ole niinkään paha. Eli nyt mennään polkua, joka tulee Soukanvuorelta. Tää talonkierro uudempi linjaus yhdistyy tähän samaan polkuun. Nyt ollaan taas rannassa. Vanhalla polulinjauksella menossa kohti Niihamaa. Se oli talon kierto. Tämä mun videosarja on tarkoitus kerätä kaikki Tampereen nimeltä tunnetut polut. Jos multa puuttuu vielä jotain polkuja, laita kommenttia tuohon videon selitteeseen. Siinä videon selitteessä on myöskin lista jo tehdyistä osista tätä sarjaa ja lista tulevista osista jossain järjestyksessä.